Pekka Haavisto, mitkä ovat 3 tärkeintä neuvoanne sovittelijalle? No, sovittelija voi tarvita enemmän kuin 3 neuvoa, mutta jos ottaa 3 ehkä merkityksellistä, niin ensimmäinen on kuuntelu. Eli kun ihminen muuttaa mielipidettä, niin yleensä hän ensin kertoo koko sen storin, miksi hän on aina ollut jotain tiettyä mieltä. Ja jos ei malta kuunnella niitä viimeisiä lauseita, niin usein jää nappaamatta se, että nyt näissä olosuhteissa kuitenkin saattaisin ja voisin antaa periksi näin ja näin. Eli pitää olla malttia kuunnella sinne loppuun asti se vastaus. Ehkä toinen asia on se, että sovittelijassa arvostetaan kokemusta ja sitä, että hän on ollut vastaavissa tilanteissa aikaisemmin. Eli ei saa olla besserwisser, mutta täytyy siellä vähän rivien välissä kertoa, miten muissa vastaavissa riidoissa ja konflikteissa asiat on sovittu. Sillä kokemuksella on merkitystä. Ja sitten ehkä 3 on semmoinen vähän yllättäväkin, että pitää olla aika kova. Ja usein tuommoisessa riita-asiassa, myös kansallisessa riita-asiassa, niin se neuvottelutuloshan ei tyydytä kumpaakaan. Molemmat pillittää pöydän ääressä ja silloin tietää, että se kirkko on suunnilleen keskellä kylää. Ja siinä kohdassa pitää olla aika kova, koska siinä sitten vedätetään tietysti molempiin suuntiin. Pitää olla puolueeton, pitää näyttää siltä, pitää olla oikeasti sitä. Ja sitten aika jämäkkä siinä, että jos tämä ei kelpaa, niin kansallisessa rikostuomioistuimessa tavataan tai joku sellainen uhkaus, joka liittyy siihen tilanteeseen, jolla sitten osapuolet ymmärtää, että on todesta kysymys.